meillä on niinku hyviä biisejä. Esimerkiksi viime kesä hittibiisi, erittäin hyvät sanotukset. Ei nyt kesä, mutta sitä edellisen kesä. Soutaa huopaa, jenenenenene. Okei. Okay. Koita nyt päättää, että sä oot periaatteessa paikoillaan, että hirveästi ei etene nyt. Ja kyllä mä Cheekistäkin tykkään, vanhemmastakin sanotuksesta. Cheek vanhempaa sanotusta silleen, jei jei, jos mäkin olisin, Se oli hyvä. Se oli hyvä. Sitten vähän uudempaa tuotantoa, ei ihan uusinta, mutta oli jo vähän aikaa hittinen tää. Sokka irti. Se on hyvä biisi. Oikeesti hyvä. Paljon parempi, jos se olisi sukka irti. Koska se on se krapula, nuoret, ihan oikeesti. Se jysähtää joku päivä sunnuntaille. Se on niin paha silleen. Ei uvaliste, hei, mulla on sukka irti oikeesti. Verinpäivin, ei. Ja sitten vähän ihan uusinta tuotantoa se. Timantit on ikuisia. Mä aina kuulen silleen, että tomaatit on likaisia. Jossain juttu Keravalla vaan pesee silleen, perkelee näyttelä. Ei vaan tule! Se on hyvä meininki. Ja Suomessa toimii tällainen meininki, se on niin hienoa. Tiedätkö ihan sama, niin. Hei hei mutsi, mä en oo syöny mun lääkkeitä. Aha! Olisiko pitänyt syödä ennen kuin sanotit? Nyt ei niinku... Mitä? Ja Suomessa toimii myös semmonen, että on niinku kaksi jätkää samaan aikaan lavalla. Se on bändi. Ei semmoista muualla maailmassa ollut. Suomessa on ollut. Se on ihan hyvä. Kaksi jätkää lavalla. Niinku jossain ehkä joku Modern Talkin ollut vahinko. Tiedätkö sinne, you're my heart, you're my soul. Mut Suomessa toimii, kaksi hetkää ja sanotukset. Matti ja Teppo. Kaiken takana on nainen. Ei ihan, kato Teppo, sun takana on Matti. Tai 90-luvulla, ne on kaksi. Sanotukset. Manna puroa ja mansikkaa. Juuri oikeanlaista kemiaa. Oon tää nyt vähän homoa. Vai onko jollekin käynyt näin? Onko joku on mennyt joku mies, nainen mennyt joku miehen kanssa yökylään ja sit se jätkä ollut siellä silleen. Jotta päästäis oikeanlaiseen kemiaan, niin tee tuohon pöydälle vähän mannapuuroa mansikkaa. Ei kyllä, kato täällä kyllä. Espoon tytöt silleen, juu kiitos, näm näm. No niin, nyt voidaan mennä lusikkaan. Mun kanssa ei voi mennä lusikkaan. Se on kauha. Se hieno meininki ja sitten... Sitten on tota noin niin... J. Karjalainen, hieno artisti. Aivan loistava, mitä häntä vastaa. Uusi hittibiisi ja sanotukset. Mä olen ison liiton liksko-mies. Mä olen ison disko-mies. Sä voi sanoa ihan mitä vaan. Mä olin VR-rautatel kisko-mies. Mä olin Hartwallilla frisko-mies. Mä olen myöskin sun sisko-mies. Meininki. En mä sitä sano. Mutta jotenkin niinku missä häissä? Itkä on nyt pienet häät.